Tervehdys vaan kaikille. Teille, jotka koette haasteena kristillisen kasvatuksen tai sen, että miten me voidaan tukea lastemme hengellistä elämää sillä tavalla, että se myöskin säilyy, se usko, joka on lapsuudessa ollut. Te olette niin hirveän hienon otsikon tähän laittaneet, että identiteetti kilpailutilanteessa. Ja mun piti oikein suomentaa sitten tätä, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Ja mulle se näyttäytyy tällä tavalla, että kuinka elää nykyajassa niin, että lapsi voi säilyä uskossa. Ollaanko me nyt yksimielisiä, että identiteetti kilpailutilanteessa. Kun mä oon itse tehnyt tutkimuksen Åbo Akademiin, gradun tein aiheesta Hur förmedlar föräldrarna sin tro, eli miten lapset, vanhemmat välittää uskoa lapsillensa. Ja mä halusin nähdä sen, että löytyykö jotain semmoisia yhteisiä tekijöitä siinä, että tämä usko lainausmerkeissä siirtyy, eli lapset aikanaansa valitsevat saman tien kuin vanhemmat. Niin tämä otsikko on minusta nyt niin kuin askel siitä eteenpäin, että miten sitten tässä erilaisessa ajassa, se mun tutkimus on tehty 20 vuotta sitten, niin jossa on niin paljon niin kuin vetovoimatekijöitä lapsille ja houkutuksia, niin miten me voidaan tässä tukea lapsiamme niin, että se kestää. Ja mä oon käyttänyt nyt sitten itseäni viisaampia taikka muita tutkimuksia, joita en ole itse tehnyt, vaan mä paljon seuraan tätä Barna-instituutin, Barna Groupin tutkimuksia. Ja he on tehnyt isoilla otoksilla just tästä, että miten navigoida tässä muuttuvassa maailmassa. Ja kun heidän painopiste on paljon just tämä lasten hengellinen kasvatus. Ja mä oikeastaan hämmästyin siitä, että mä ajattelin, että siellä nyt tulee tämmöistä uutta viisautta, mutta siellä painotettiinkin tosi vanhoja perusasioita. Oikeastaan semmoisia, mitkä on jo lähtöisin aikaisemminkin kuin 1700-luvulla Comeniuksesta, koska mä rakastan tätä Comeniuksen ajatusta, kun hänethän kaikki pedagogit tuntee, että ihmisellä on kolme kotia. Äidin kohtu, maa ja taivas. Ja ensimmäisessä häntä varustetaan ja kasvatetaan toista varten ja toisessa kolmatta varten. Ja sitten hänen summa summarum on tämä, että onnellinen on se, joka tuo maailmaan kaunismuotoisen ruumiin, mutta tuhat kertaa onnellisempi se, joka vie taivaaseen sorean sielun. Ja mulla itselläni on ollut aina jotenkin noussut se Jeesuksen sana, kun hän sanoo näin, että mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon. Niin mä oon kääntänyt sitä näin, että mitä se hyödyttää ihmistä vaikka tai lastakin, että vaikka hän olisi kuinka hyvä jalkapallon pelaaja tai kirjoittaisi 6 tai 8 ällää, mutta saisi sielullensa vahingon. Eli se niin kuin osoittaa sitä tavallaan meidän vanhempien ja kasvattajien niin kuin sitä painopistettä, jos me ajatellaan tätä koko Jumalan maailmaa. No, Barna-instituutin tämmöinen summa summarum oli se, että olennaista ei ole se, niin kuin mitä me opetetaan lapsille, vaikka hengellistä opetustakaan, vaan että meidän tehtävä on antaa semmoinen kompassi. Kompassi, jolla he voi navigoida sitten tämän hämmentävän maailman ja muuttuvan maailman keskellä ja säilyttää tämä kristityn identiteetti. Ja tämä pani paljon niin kuin ajattelemaan, että mitä on se kompassi. Kyllä he sitten siellä, mä tulen kertomaan myöskin mitä se on, mutta heitän vaan tätä tutkimusmerta, mistä nämä on koottu nämä tutkimustulokset.
No, tämä on vuodelta 16, mutta ei tämä maailma nyt tässä suhteessa ole niin paljon muuttunut. Yhteensä 54 tutkimusta ja 40 viime vuoden aikana tehty, tuhansia lapsia, vanhempia, isovanhempia tutkittu ja eri maissa. Ja siinä on mukana eri kristilliset tunnustuskunnat, mutta sitten myös muut uskonnot, koska heillähän on niin kuin sama juttu, että miten välittää usko seuraavalle sukupolvelle, miten vahvistaa heidän identiteettiänsä. Ja kaikkien yhteinen tutkimus, tai tämä tulos oli se, että uskon perusta lasketaan lapsuudessa, ja jopa monissa tuli esille, että niin kuin tämä kristityn identiteetti ennen 7 ikävuotta. Että siellä se tavallaan niin kuin imetään, se menee selkäytimeen, jolloin se on niin kuin vahvempi kuin sitten niillä, jotka on esimerkiksi uskoon tullut myöhemmin. Siinä on erilainen dynamiikka. Jolloin sitten tämä perheen rooli, se on entistä tärkeämpi tänä päivänä. Koska me nykyajassa, niin nyt kun zoomataan taas tänne kristittyihin ja kristinuskoon, niin mehän ollaan niin kuin uskovat vanhemmat on vähemmistö. Ja ollaan toisinajattelijoita. Me ollaan tavallaan kuin Nooan perhe sen ympäristön keskuudessa. Ja jos aikaisemmin oli niin kuin ympäröivä kulttuuri tuki uskoa ja Jumalan kunnioittamista, niin tänä päivänä sitä ei ole, jolloin se perheen merkitys tulee isommaksi. Ja sitten myöskin se, että millaista on elää tässä perheessä. Millaista on elää tässä perheessä? Niin kuin tuossa on, että tuli, että ne murrosikäiset aikuiset, jotka on säilyttänyt uskon, niin he on kasvanut perheissä, jossa on niin kuin tämä ilmapiiri, rakkaudellinen ilmapiiri, huolehtiminen, ja jossa usko näkyy siinä elämässä ja arjessa. Tuossa mun omassa tutkimuksessa tuli myöskin esille se, että se oli empiirinen tutkimus myöskin, että siellä nousi hyvin vahvasti tämä perheen ilmapiiri. Yhdessä tekeminen, yhdessä olkoon se retkiä taikka jotakin kodin puuhia, siellä oli mattopesut ja marjan kerut, ja se oli vähän vanhempi tutkimus. Mutta sitten se kodin ilmapiiri nousi. Ja nyt tämä mallintaminen on tietyllä tavalla avainsana, että se ei olekaan sitä niin kuin opettamista, edes kristinuskon totuuksien opettamista sillä tavalla, että jos se opettaminen on ristiriidassa sen kanssa, että miten vanhemmat elää sitä uskoansa siinä arjessa. Eli että se, mitä vanhemmat itse ovat, ei niinkään se, mitä he sanovat. Ja kyllähän tämähän on niin kuin se myöskin Raamatun opetus, ja sitten itse kullekin meistä se kilvottelun paikka ja myöskin se kipeä paikka. No, Lutteria vielä tässä siteeraan, kun hänellä on aivan fantastisia niin kuin lausumia siitä, kun hän todellakin panee niin kuin vanhempien elämän tehtäväksi se lasten hengellisestä kasvusta vaaliminen tai sen vaaliminen. Et me ollaan niitä apostoleja ja piispoja ja pappeja lapsillemme. Ja hän sanoi, että vaikka olisi kuinka koreat kirkkorakennukset, mutta jos se kotona me ei huolehdita siitä niin kuin lapsistamme, niin niillä rakennuksilla ei ole merkitystä. Tai sitten just tämä sama Komeniuksen ajatus, että ennen kaikkea kasvatat heitä Jumalalle ja vasta toiseksi maallisia tehtäviä varten. Ja tässä niin sitten se, että miten se tehdään.
miten se tehdään. No tähän sitten mä haen sieltä Barnasta, Barna-instituutin tutkimuksista, mutta sitä ennen katsotaan, mitä Raamattukin tästä opettaa. Tämä on minusta ollut tosi tärkeä lause niissäkin vaiheissa, kun tein näitä tutkimuksia lapsen hengellisen kasvun tukemisesta, niin just tämä viidennessä Mooseksen kirjassa se ajatus, että jotenkin että se Jumalan sana oli sillä tavalla, ei sanana eikä puheena niinkään, vaan meidän elämässämme, että kun ne on nauhana otsassa ja no, toki puhutaan myöskin, mutta puhutaan niin kuin istuessa tai niin kuin se elämä, sä istut, sä kävelet, sä nukut ja niin edelleen niin, ja valvot, niin siinä kaikkialla on läsnä. Tämä, niin kuin se, että me ollaan Jumalan lapsia. Ja Raamatussa on musta, siellä on useampikin aika ihania kuvia, mutta pari kuvaa tästä, että miten tämä walking, tämä kävely, sitä ne nostivat siellä Barna-instituutin tutkimuksissakin oikein otsikoksi, tämä walking, joka on muutakin kuin niinku konkreettista kävelyä, mutta tämä, että no siinä on Elia ja Elisa. Heissä kirjaimellisesti sanotaan, että he kulkivat ja puhelivat keskenään. Eli kutsu siihen, että mitä minä vanhempana tai isovanhempana tai lapsen läheisenä ihmisenä, että me tehdään yhdessä jotakin, kuljetaan ja puhellaan. No siinä puhellaan sekä maallisia että taivaallisia, mutta siis se yhdessä oleminen. Tai no esimerkki Jeesuksesta, jossa Emmauksen tiellä he taas keskustelivat kaikesta, mitä on tapahtunut. Eli tämän alueen niin kuin oikein fokukseen nostaminen, se kulkeminen ja keskusteleminen. Kun siis suomalaiset tutkimuksetkin täältäkin Jyväskylän yliopiston perhetutkimuskeskuksessa, niin kertoo sitä järkyttävän pientä määrää, mitä vanhemmat ja lapset keskustelevat päivässä. Se on ihan semmoisia minuutteja. Joku tutkimus sanoi 3 minuuttia, ja kun mä vanhemmille tämän kerron, niin ne sanoo, että ei se nyt pidä paikkaansa. Tietysti siinä on otettu nämä murrosikäiset huomioon, joiden kanssa sitten välttämättä ei ole murahduksia enempää päivässä. Että, koska niin kuin sen, tästä huomiosta ja keskusteluajasta kilpailee niin monet. No, nyt mä menen siihen osastoon, mitä Barna alleviivaa näissä tutkimuksissaan, ja joka mua hämmensi sillä tavalla, että no eikö täällä ole nyt järeempiä keinoja tähän nykyaikaiseen kilpailutilanteeseen. Vaan he alleviivasivat suhdetta. Ei mitään uutta auringon alla. No, Jumalahan on suhteiden Jumala. Jo isä, poika, pyhä henki, heidän välillään on suhde. Ja Jumalan tai näiden persoonien ja meidän välillä suhde. Jumala on suhteiden Jumala. Ja senpä takia nyt tässä mun alustuksessa mä tosi paljon alleviivaan tätä suhdetta. Ja sen vaalimista. Ja sitten tämä ilmaus minusta oli jotenkin liikuttavan ihana, kun ja näissä tutkimuksissa sanottiin, että luo lapseen sellainen suhde, joka auttaa häntä kukoistamaan. Eli että se potentiaali, minkä Jumala on tähän lapseen antanut, että se pääsisi kukoistamaan ja se pääsisi esille. Ja silloinhan me tullaan kyllä hyvin vahvasti myöskin tähän käsitteeseen itsetunto.
Ja se, mitä mä oon aina vanhemmille korostanut, uskoville vanhemmille esimerkiksi puhun, että miten tukea lapsen hengellistä elämää, niin mä oon niin kuin melkein ensimmäisen tai toisen painopisteen pannut tähän lapsen itsetunnon tukeminen. Koska se, että jos lapsen itsetunto on vahva, niin silloin hänen se kristityn identiteetti on myöskin sillä tavalla vahva, että hän uskaltaa olla toisin ajattelija. Hän voi olla kulkea omaa tietä, vaikka toiset tai kaverit kulkisivat toista tietä. Ja tämä perusta on niin kuin sen lapsuudessa laskettava. No, tähän ottaisin ehkä 50, siis tosi konkreettista asiaa. Ja nyt joku ajattelee, että no kannattiko, no on niin itsestään selviä, että kannattiko nyt näin hienon otsikon alla niitä nyt Vaasasta asti tulla kertomaan tänne Jyväskylään. Mutta osoita, että välität. Ja mieti sitä, että miten sun lapset ja sun lapsenlapset tietää, että sä välität. Ja siis jatkuvasti tässä kasvatuskeskustelussa ja kun gurut puhuu, niin tämä siis sana välittämisen synonyymi on aika. Että miten sä vietät aikaa lapsesi kanssa. Miten sä viihdyt. Se, että sä viihdyt lapsen kanssa, niin sehän kertoo lapselle, että mä oon tärkeä. Mä oon tärkeä. Ettei kävisi niin kuin yksi, hän oli 30 mies. Meillä oli viikonloppu itsetunnosta ja hän sanoi näin, että mulla on tosi heikko itsetunto. Mä sen itse tiedän ja mä tiedän, mistä se johtuu. No, me kysyttiin, että kerro lisää, että voisitko sä kertoa. Sanoit, että mä en ole koskaan ollut isäni ajan arvoinen. Muut asiat on ollut isälle tärkeämpiä. Ja muut ihmisetkin. Mä ajattelin, että toivottavasti hänen isänsä ei ole pappi tai Jumalan valtakunnan työntekijä. Tämä viesti tulisi, että muut asiat ja muut ihmiset, koska just Jumalan valtakunnan työssäkin on ollut se, tavallaan semmoinen kiusaus ja oikeastaan kulttuurikin niin kuin aikaisemmin. Ei onneksi tänä päivänä, että Herran työ on niin tärkeä ja niin kiire sillä, että Herra hoitaa nämä lapset. Mutta meidän ensimmäinen tehtävä on kuitenkin tästä Jerusalemista huolehtia. Että se, että me vietetään aikaa sen lapsen kanssa tai lapsenlapsen kanssa, siinähän me ilmaistaan kiinnostusta hänelle tärkeistä asioista. Ja kun, jos lapsi näkee, että me nautitaan siitä, että on kiva. Mä suuresti ihailin tytärtäni, joka teini-ikäisen tyttärensä kanssa, joka pelaa jalkapalloa, niin juuri tänä päivänä matkusti sieltä Vaasasta Helsinkiin katsomaan jotakin jalkapalloottelua, jossa nyt Suomi pelaa. En tiedä, mikä se on, mutta musta tässä oli just sellaista, että mä välitän, mä arvostan sitä, mikä on sun kiinnostuksen kohde. Vietetään aikaa yhdessä, vietetään hotelliyö siellä, siis teini-ikäisen kanssa, niin mä luulen, että se on silloin iso merkitys. Haasta minut kasvamaan, eli se potentiaali, mikä lapsessa on. Niin, että me vanhempina ja isovanhempina nähdään. Ja niin kuin joissain tilanteissa pannaan niin kuin tavoitteita ja rimoja just silleen, että hän niin kuin taas ylittää hiukan itsensä. Että kun tämä, siis mikä se nyt tämä pullalla syötetty sukupolvi, niin siinähän on just, että siinä ei ole kannustettu ponnistelemaan, vaan että kun lapsi on ruokapöydässä sanonut, että maito on loppu, niin vanhemmat on kiiruhtanut heti sinne jääkaapille hakemaan sen maidon. Sen sijaan on sanonut, että sanoisivat, että hae jääkaapista sitä. Että se tulee niin pienissä asioissa tämä ponnistelemiseen kannustaminen ja vastuuseen kasvamiseen auttaminen.
ole mulle tukena. Kun on vaikeita tilanteita ja niissä rinnalla ja sitten just nämä semmoiset haasteelliset tilanteet auttaa lasta kasvamaan. Kun me vanhempina tai ohjaajina, opettajina ollaan vähän siinä rinnalla, niin lapsella on se tunne, että hän itse teki, hän itse onnistui, vaikka me ollaan paljon siinä myöskin häntä autettu. Ja tähän, tällä alueella myöskin se rajoihin kasvaminen. Tämä liittyy myöskin jumalasuhteeseen, että sellaiset lapset, jotka on oppinut, että on olemassa rajoja, on olemassa velvollisuuksia ja on olemassa sit asioita, joita ei voi tehdä, niin heille on myöskin luonnollista uskoa, niin kuin ymmärtää, että Jumalan valtakunnassa on ihan samanlaiset lainalaisuudet. Että siellä on meille haasteita ja meille kutsuja ja siellä on myöskin sitten sellaisia asioita, jotka ei ole hyviä. Niin siis tämä normaali elämä on niin kuin harjoittelukenttää myöskin tälle. Niin kuin joskus jonkun uskoon tulleen nuoren kasvua, kun on seurannut, niin, joka on elänyt hyvin vapaasti, niin hänen on tosi vaikea sitten niin kuin ymmärtää ja suostua siihen, että Jumalalla on odotuksia tai Jumalan laki on olemassa. Kun siihen ei ole tottunut. Kasvata vastuuseen. Ja tämäkin tapahtuu niin siis yksinkertaisten asioiden kautta, kun ensinnäkin se, että lapselle tulee se kokemus, että häntä kuunnellaan. Häntä ihan oikeasti kuunnellaan. Ja nyt erityisesti murrosikäisten kohdalla, niin kun heillä on niin kun omia mielipiteitä, heillä on protestiajatuksia ja he kokeileekin meitä, että miten me reagoidaan. Niin siinä esimerkiksi helposti uskovalla vanhemmalla niin kun kilahtaa, että sä voi noin ajatella, että sä voi tuommoista kokeilla. Vaan enemmänkin niin kuin, vähän niin kuin myötäkarvaan silitellen, että ai jaa, että sä ajattelet noin ja mistä sulle on tuo ajatus tullut ja niin kuin synnyttää siitä sitä keskustelua. Ja no sitten niin kuin pienestä pitäenkin, niin me nyt tässä on se niin kuin tavallaan kompassin vahvistaminen, että tässä päätöksenteossa ja valinnoissa. Et jos aikaisemmassa kulttuurissa on ollut se, että vanhemmat on päättänyt, että nyt lähdetään kirkkoon ja nyt tehdään sitä tai tätä, ja sitten on voinut mennä toiseen äärimmäisyyteen, että no tee mitä itse haluat. Mutta se, että me tehtäisiin yhdessä niitä päätöksiä, ja jolloin niin kuin lapsi oppisi tekemään viisaita valintoja. Ja mitä isommaksi hän tulee, niin sitä enemmän tietenkin hänen pitää valita. Kun mä oon pitänyt näitä isän ja äidin kursseja, jotka ovat sieltä Holy Trinity Promptonin, Niki ja Siila Liin, niin kuin se konsepti siinä, niin heidän yksi sellainen johtava ajatus tässä vanhemmuudessa on se, että meidän tehtävä on kasvattaa lapsia niin, että he oppivat tekemään viisaita päätöksiä. Ja tämähän nyt on kaikkea muuta kuin tämmöinen autoritäärinen kasvatus, jossa vanhemmat sanoo, mikä on oikea, mikä väärin, miten pitää tehdä. Koska he perustelee sitä, että me lapset on hyvin pian siinä maailmassa, jossa me ei olla enää vieressä auttamassa heitä oikeiden päätösten tekemiseen. Ja tässä tullaan taas nyt tähän identiteettiin, että miten vahva se identiteetti on. Ja tietenkin niin mitä pienempi, niin sitä enemmän me ohjataan niitä päätöksiä, mutta jos on se keskusteleva ilmapiiri ja sellainen asioita monelta taholta pohtiva,
niin sitä kautta heille vahvistuu tämä niin kuin myöskin se, että he itse harkitsee. No tässä on sitten pohjanahan pitää olla se, että lapset tietää, mitä me vanhempina ajatellaan. Koska minusta on tosi hälyttävä esimerkiksi näissä kouluterveystutkimuksissa, joka on niin kuin aina, usein tulee esille, kun kysellään tällaista, sehän on 15-vuotiaat vai 16, että tiedätkö, mitä vanhempasi ajattelevat? No sitten vai on vaikka päihteet, alaikäisten päihteiden käytöstä tai seurustelusta paljon itseäsi vanhemman kanssa tai alaikäisten seksistä ja näin. Niin yli 50% sanoi, että ei tiedä, mitä vanhemmat ajattelee. Ja mä ajattelin, että sehän pitäisi olla minimi, että lapset tietää, mitä vanhemmat mistäkin ajattelee, että siltä pohjalta he tekevät sitten ne omat johtopäätökset. Ja sitten se, miten he valitsevat, niin siihen vaikuttaa tämä suhde, minkälaiseksi se on muotoutunut. Ja et sen takia niin kuin uskovien vanhempienkin kanssa niin ei todellakaan liikaa korosteta tätä suhdetta. Sitten oli vielä mielenkiintoinen näkökulma, mitä he tässä näissä tutkimuksissa tuli, että avara maailmaani, että vanhemman tehtävä on, niin kuin, mitä me tietysti tehdäänkin, että me visioidaan heidän kanssa, lasten kanssa, puhutaan tulevaisuudesta ja niin, tämmöinen suomalainen tutkimus tuli muistui nyt mieleen, että kun ennen vanhaan paljon kysyttiin lapsilta, että no mikä susta tulee isona ja sitten heillä oli näitä visioita, että mitä heistä tulee, niin tämmöinen puhe on kuulemma jäänyt suomalaisesta niin kuin lasten ja aikuisten välistä keskustelusta paljon syrjään. Mutta kuitenkin niin se olisi monella tavalla tärkeä, vaikka se nyt vaan muuttuisi ja vaikka se kävis niin, että kun tämä maailma muuttuu, niin ne unelmatkin muuttuu, mutta kuitenkin, että olisi sellainen tulevaisuuteen suuntautuva. Muistan, kun mä yhden lapseni kanssa kävin tämmöistä keskustelua, kun hänellä oli jotenkin sellainen heikko itseluottamus ja hän oppi hitaammin, niin sitten kun mä alleviivasin niin kuin tämmöistä ajatusta, että kun Jumalalla on jokaiselle ihmiselle oma tehtävä ja Jumala on antanut ne lahjat ja kyvyt, että miten sen oman paikkansa täyttää, niin mä kerrankin, hän oli 8-9-vuotias, mä sanoin, että vau, mä tässä just ajattelin, että mikähän susta tulee isona, että kun jokaisella on, Jumala on antanut semmoisen oman paikan ja jokaisella on ne kyvyt ja lahjat ja innostus just siihen, niin mikähän sustakin tulee. Niin hän sanoi, että en mä tiedä, onko mulle semmoista paikkaa. Ja mä ajattelin, että vau, että 8-vuotias, että puuttu niin kuin se. Että kyllä totta kai mulle on paikka, että tässähän, no sitten silloinhan meidän piti entistä vahvemmin tätä puolta ottaa sitten hänen kanssansa esille, että ja meillä niin kuin kristityillä tämä on ihana näkökulma, että Jumalalla on suunnitelma jokaisen elämään. No sitten tämäkin oli hauska, että esittele minua uusille ihmisille. Niin kuin aikuisille. Tässä tulee just se semmoinen sukupolvien väliset yhteydet. Ja tämähän on nyt semmoinen yksi länsimaisen yhteiskunnan suuri vamma. Mä lainaan nyt Margaret Meadia, joka on tämmöinen antropologian grand old lady, eli kulttuurien välistä tutkimusta tehnyt, kun hän sanoo näin, että länsimaisen yhteiskunnan suurin vamma, huomatkaa superlatiivi, on siinä, että lapsilla ja nuorilla on liian vähän vertikaalisia ihmissuhteita.
näitä suhteita seuraavaan sukupolveen ja sitten näitä ylisukupolvisia suhteita. Ja sitten hän toteaa, että oppiminen ja kypsyminen aina ja kaikissa sukupolvissa on, sukupolvissa on tapahtunut vuorovaikutuksessa sukupolvien välillä. Niin, että vähemmän kypsä seuraa sitä enemmän kypsää, käy keskustelua ja tekee yhdessä. Ja tämähän on vähentynyt meillä paljon, että meillä on tullut siis nämä vertaisryhmät, se on niin kuin se juttu, ja lapsia ohjataan sinne. Mutta nyt esimerkiksi, jos me ajatellaan seurakuntaakin, mikä on niin kuin, vaikka Raamatun malli Jumalan kansan kokoontumisesta, siellähän on sukupolvet yhdessä, eikö niin? Ei siellä anneta ohjeita, että miten tehdään lapsityötä, miten tehdään nuorisotyötä ja miten aikuistyötä ja miten tämmöistä seniorityötä tehdään. Vaan sukupolvet on yhdessä. Koska siinä tapahtuu se mallioppiminen ja erityisesti nyt näiden lasten kohdalla. Että kun he saa olla, mä en sano sitä, etteikö voi olla myös eriytettyä seurakunnissa, mutta että on niitä tilanteita, että missä ollaan yhdessä, siis painotan tätä perhetyötä. Niin siellä jos on nämä lapset ja sitten siellä on näitä teini-ikäisiä, nehän katsoo niitä teini-ikäisiä, että sitten mustakin tulee tuommoinen. Että se, että on näitä minusta varttuneempia, joita mä saan seurata. No sitten teki Barna-instituutti tämmöisen yhteenvedon siitä, että miten tämä kestävä identiteetti muodostuu. Tämä on niinku yhteenvetoa tästä, mitä mä oon sanonut, mutta ensi haaste meille aikuisille. Elä itse läheisessä suhteessa Jeesuksen kanssa. Niin, että jotenkin se, että hänessä on minun eläminen ja oleminen. Ja että se on luonnollinen osa mun elämääni. Ja että se lapsi hengittää sitä. Myöskin, että me keskustellaan paljon niin kuin nykyajan ilmiöistä, kulttuurista, arvoista, koska kyllä lapset tuovat niitä asioita niin kuin kotiin ja kertoo ja ehkä ihmettelee. Niin kuin, no tämä nyt on vähän naivi esimerkki, mutta muistan meidän, olisiko hän ollut kuudennella luokalla, kun hän tuli koulusta ja sanoi, että Vesa ja oliko nyt Riikka, että ne seurustelee. Mä sanoin, että ajaa, että mistä sen tietää, että ne seurustelee. No kun ne on välitunnilla yhdessä ja sitten ne pussailee. No tämä oli hyvä tilanne niin kuin keskustella, mitä seurusteleminen on ja mitä 12-vuotiaiden seurustelu on ja niin edelleen. Ja kyllähän he tuovat näitä, ja nuoret erityisesti tuovat myöskin kokeilumielessä, että mitä ne vanhemmat ajattelee. Tue näiden ylisukupolvisten ihmissuhteiden syntyä. Että tätä mä yritän niin kuin vanhemmille niin kuin alleviivata, että kun lapsethan tietyssä ikävaiheessa on niin kuin haluttomia, lähtemään kylään tai sukulaisiin ja näin. Mutta jos meillä on kirkkaana mielessä, että tämä on näille lapsille hyväksi, heidän kasvullensa hyväksi, että nämä aikuiset ihmiset on resursseja myöhemmin näiden lasten elämässä. Tue seurakuntayhteyttä ja ohjaa palvelutehtäviin. Tämä tuli mun omissa tutkimuksissa, tämä tulee monissa tutkimuksissa esille. Mä otan tähän tämmöisen, mä paljon yhteen aikaan luin tätä De Vrietä, Family Based Ministry, jossa tämä De Vries oli menestyvän seurakunnan pastori ja heillä oli semmoinen lapsi- ja nuorisotyö, että sitä käytiin niin kuin ympäriltä katsomassa ja oppimassa siitä. Niin sitten, kun oli vuosikymmen kulunut, niin hän ihmetteli, että missäs ne lapset ja nuoret on,
jotka on ollut näissä lasten ja nuorten ohjelmissa seurakunnassa. Et ei niitä nyt näy, siis osa näkyi seurakunnassa, mutta iso osa oli kadonnut. Niin sitten hän teki tämän tutkimuksen, että no ketkä on jäänyt seurakuntaan. Niin siellä oli tämä, että ne, jotka on osallistunut näiden lasten ja nuorten ohjelmien lisäksi ihan tavalliseen seurakuntaelämään, tavallisimmin jumalapalvelukseen. Ja sitten, että siellä niillä oli palvelutehtäviä. Ja nämä palvelutehtävät on niitä, jotka jotenkin juurruttaa, sitouttaa. Mä oon tärkeä, mua tarvitaan. Ja usein lapset ja nuoret saa siitä palautetta myöskin. Ja sitten, että kotona oli vaalittu tätä hengellisen elämän tukemista. Ja tässä onkin nyt kaksi ääripäätä, että mun omassa lapsuuden kodissa oli yhden lapsen kohdalla semmoinen ääripää, että hän oli hyvä urheilija, mutta isä, joka oli saarnaaja ja hyvä uskovainen, isä ei antanut hänen osallistua urheilukilpailuihin sunnuntaina. Ja hän oli koko elämänsä katkera siitä, että tämä niin kuin uskon takia tämä hän ei päässyt kukoistamaan tällä alueella. No sitten toinen ääripää. Taas ihan omien lasten ikäkaudesta meillä oli tämmöinen hyvin hedelmällinen King's Kids-työ meillä Vaasassa ja uskovien perheiden lapsia siellä paljon. Ja, niin sitten muutamia oli sellaisia, että niillä oli just silloin joko jalkapallo tai ratsastus. Ja me sitten todettiin, että ratsastus ja jalkapallo on King's Kidsien vihollisia. Mutta, ja että ne priorisoi sitten, ne meni sinne. Ja valitettavasti, jos nyt seuraa, niin justissa nämä, jotka jäi siitä yhteydestä pois, mikä tarjosi tämän opetuslapseuttamisen mahdollisuuden ja vertaisuuden, niin he sitten ei tänäkään päivänä, tai heille on muut asiat tärkeämpiä. No joo, nyt vielä sanon lopuksi tästä, hyppään tuosta yli, ja tämmöisen luvun 1:5, kun monet kasvatusguruthan sanovat näin, että kun lapsella on yksikin aikuinen, ja me voidaan aikaisemmin ajateltiin, että yksikin uskova aikuinen, se voi olla vanhempi tai kummi tai mummi, vaari, niin se voi olla riittävä tukemaan tämän lapsen kasvua ja identiteettiä. Mutta nyt mä vasta kuuntelin tämmöisen australialaisen lapsityöntekijän luennon, jossa hän sanokin, että tarvitaan 5 aikuista. Tarvitaan 5 aikuista. Siis ja tämä oli nyt sitä, että lapsen niin kuin, ja nuoren kasvun aikana hänellä on useampia uskovia aikuisia, joihin hänellä on suhde. Ja kun mä juttelin yhden mun lapseni kanssa tästä, niin hän sanoi, että joo, meillä oli ne King's Kids vanhemmat, että niihin monia semmoisia, joihin on säilynyt vieläkin niin kuin yhteys. Että ne oli, koska on tietty ikä, jolloin omat vanhemmat on tyhmiä, mutta muiden vanhemmat on paljon fiksumpia. Ja nekin on uskovia. Eli tuo, no tämän mä otan vielä, että meidän siellä, siinä mun tutkimuksessa tuli esille myös tämä, että seurustelu uskovien perheiden kanssa, yhteys uskovien perheiden kanssa, hauskanpito uskovien perheiden kanssa, niin se vahvistaa tätä lapsen identiteettiä. Ja hän näkee, että on muita uskovia, on muita ihan fiksuja uskovia ja niiden kanssa voi olla hauskaa. Et esimerkiksi sellaisilla paikkakunnilla, missä ei niin kuin seurakunnasta luontaisesti löydy tai ei ole sellaista yhteisöä, niin esimerkiksi tämmöiset kotiryhmät ja näin niin voi tarjota tätä puolta. Tämä on vanha kirja, josta on painos loppu, tämä lapsen usko, miten tukea lapsen hengellistä kasvua, mutta tähän mä kokosin sen viisauden, minkä Jumala on antanut. Ja
tavoitteena niin kuin se, että auttaa ja tukea muita vanhempia siinä, että niin kuin mä kokosin tutkimustietoa ja tässä oli se oma tutkimus myöskin, että millä tavalla, mitkä on niitä tekijöitä, jotka näyttää tukevan tätä lapsen hengellisen elämän vahvistumista. Ja nyt tänä päivänä yhä enemmän pitää korostaa tätä, että millaista siellä kotona on, minkälaiset on meidän suhteet, niin se näyttää vaikuttavan tähän. Että tämmöistä.